Siellä Holma vieressä lähtee Kiveinen ja vielä lähtee Kaitonen. Ja me lyödään pitkää puuta uuniin. Kaitonen ottaa ykköspaikalle ja Vängällä kyllä Kiveinen kakkospaikalle. Ja Suominen ottaa kolmospaikalle ja nyt pääsee juonnesta Virtanen kiinni. Ja jälleen käyttää, ja tuon homman se osaa Nopelimannen elkeitä on niin kuin viulusoittoja Katola näin voisi sanoa ja on kolmospaikalla. Jo tässä vaiheessa Kaitonen on noussut kärkeen, kakkospaikalla Kiveinen. Kolmospaikalla siis Virtanen, nelospaikalla näin ollen Suominen. Holma on hieman jäänyt tuosta neljäpaketista. Ja mitä tapahtuu kärjen osalta, siellä mentiin hieman leveäksi ja saman tien Kiveinen on tulossa. Ja se tarjoaa mahdollisuuden Virtaselle, mennään ohi. Ja saman tien menee ohi myöskin. Suominen nousee kakkoseksi. Ja ole hyvä periaatteella Holma ottaa kolmospaikan. Jaha, ja siinä harrastetaan Pelholaista poikkinaisia suoralla. Käydään se homma näinkin. 2 kierrosta vielä matkaa. Nyt on Volvo tulossa vielä. Ja nyt vielä Volvoa. Jarina 1, 2. 2 kierrosta siinä oli eväitä kyllä pahempaakin, vaan onneksi ei käynyt Suominen. Näin ollen on kolmantena. Ainakin toistaiseksi. Ja onko siellä rentteleitä alueeksi sillä Suomisella? Ja Puolion menossa kakkospaikalla on Holma. Ja onko sitten loputkin keskeyttäneenä? Eli. Ja näin on kuljettaja pois autosta, eli Suominen on noussut siinä mielessä, kaikki on kunnossa, huoltojoukot voi olla huolessa. Kaitonen on kärjessä, eipä ole, vaan kärjessä hän on Virtanen. Virtanen on siis kärjessä, näin sen ymmärsi, ja kakkospaikalla on Holma ja kolmospaikalla on Kaitonen. Kyllä vain sillä melkein kierroksella saanut kiinni edellä olijasta. Eikä muuta kuin pois alalta, nimittäin kuljettajat ei näe sieltä heti reippaasti sinne toiselle puolelle. Näin, se homma hoituu. Näin, sieltä on lähdössä vielä Kaitonen. Kaitosella on vielä kierros ajettavana. Näin päivän voittaja on 43 Jonne Virtanen näyttänyt laatupalvelukoodilla. Ja päivän 2, 48 Riikka Holman, Norman Kruuan moottorikerhon Riikka VL. Ja nähdäkseni päivän 3 on liikkeellä oleva Jere Kaitoinen, joka on vielä tuolla matkaamassa näin Jerelle 3. ja Kyrötöruua on seura. Päivän 4 on 50 Akin Suominen Someroruua, urakointi Koivunen Volvoista. Eli hän tulee 4. sillä Aki on keskeyttäneessä menneet pisemmälle ja sen jälkeen 111 Jere Kiveinen. Ja Kiveinen on näin ollen päivän 5. Siinä kun Virtanen on vielä kunnia kierroksen, ei huomannut, että ruukulippu jo heilu. Käydään se näin. Saa sitä ajan kunniakierrosta.